salakuljettamalla huumeita saadaan rahaa, rahalla ostetaan aseita ja räjähteitä ja aseilla ja räjähteillä voidaan tehdä terroristisia iskuja. Siellä on ihan tämmöisiä erityisiä palstoja tehty tähän korona-aikaan liittyen, missä sitten jaetaan kokemuksia ja opetetaan sitä, että miten niitä lapsia voisi tässä tilanteessa hyväksi käyttää. Kaappaajien toimesta vaadittiin lunnaita hänen vapauttamiseksi ja jos ei, niin hänet sitten surmattaisiin. Kuulusteluhuone on keskusrikospoliisin podcast, joka esittelee ihmisiä talon sisältä ja kertoo tositarinoita kentältä. Minä olen viraston viestintäpäällikkö Anna Tsareff. Tässä jaksossa puhutaan usein pinnan alla olevista rikollisuuden lajeista ja koronakriisin vaikutuksesta niihin. Puhutaan tänään tosi ikävästä aiheesta, mutta haluan korostaa jo alkuun, että meidän ei ole tarkoitus pelotella, vaan enemmänkin nyt tarjota lääkkeitä sellaisen toiminnan ennaltaestämiseen, johon riskit on kovasti kasvaneet tämänhetkisen koronakriisin myötä. Tervetuloa kuulusteluhuoneeseen poliisin kyberrikostorjuntakeskuksen päällikkö, rikostarkastaja Mikko Rauhamaa ja rikosylikonstaapeli Maria Rossi kyberkeskuksen nettitiedustelusta. Kiitos. Kiitos. Nostetaan aluksi kissa pöydälle ja kerrotaan siitä, että missä me tällä hetkellä mennään. Lapsilla ja nuorilla ei tällä hetkellä ole mahdollisuutta olla kavereiden kanssa, eli se juttelu on siirtynyt someen ja siellä pyöritään muutenkin enemmän. Minkälaisia toimintamahdollisuuksia tämä tilanne avaa rikollisille? No, tämä verkon tarjoama ainakin näennäinen anonymiteetti on ylipäänsä tosi hyväksi käytettyä rikollisten toimesta ja tietysti lapsille ja nuorille noi sosiaaliset ympyrät on tosi tärkeitä ja niitä nyt sitten tässä vaiheessa tietysti ylläpidetään siellä verkossa, eli lapset on tosi paljon, lapset ja nuoret siellä verkossa. Ja sitten taas toisaalta nämä rikolliset toimii siellä verkossa ihan samalla lailla, eli heille nämä lapset ja nuoret on nyt paljon niin kuin paremmassa tilanteessa tavoittaa. Ja tuohon on vielä todettava, että sen lisäksi, että se sosiaalinen media ja kanssakäyminen, joka on niin kuin kasvanut koko ajan tämän kriisin myötä, niin myöskin se koulunkäynti ja se perusarkikin on nyt siellä verkossa. Eli nuoret ja lapset on hyvin kiinni niissä nettipäätelaitteissa tai muutenkin internetissä, jolloin siellä on sitten tietysti mahdollisuuksiakin enemmän. Joo, ja ehkä just nimenomaan se, että lapsilta ja nuorilta on viety se semmoinen normaali sosiaalinen kanssakäyminen ulkona ja muualla, niin he saattaa olla ehkä vähän kyllästyneitäkin ja etsii sitten erilaisia alustoja siellä verkossa. No onko jotain muita syitä sitten kuin nettien ja lisääntyminen, että lapset ja nuoret on alttiimpia hyväksikäytölle juuri nyt? No onhan tässä vähän sekin, että on koko ajan tämmöinen kriisitunnelma ja ehkä vähän turvaton olokin, että on kuitenkin poikkeustilanne ja poikkeusajat, jolloin sitten haetaan sitä turvaa ja uusia juttuja ehkä uusilla tavoilla. Sitten toisaalta, jos ajatellaan, että me ollaan kaikki aikuisetkin, vanhemmatkin oudossa tilanteessa ja ehkä vähän kiinnittyneitä enemmän siihen omaan työhön, jos se on muuttunut vaikka täysin etätyöksi ja kotona joutuu tekemään kotityöt ja muuta, niin ehkä me ei osata samalla lailla antaa lapsille huomiota sitten kuin normaali arjessa, että se voi jättää lapset vähän semmoiseen tyhjiöön sinne nettiin. Me ollaan ehkä kriisin alussa vielä jossain määrin täällä Suomessa, eli ihan valtavasti meille ei ole kertynyt tietoa lasten hyväksikäyttöön liittyvästä ilmiöstä, mutta minkälaista tietoa muista maista on kantautunut Suomeen? Joo, niin kuin sanoit, niin meille ei vielä välttämättä ole meidänkään CSE-tiimissä näkynyt esimerkiksi ilmoitusten suhteen tämä korona-aika, mutta tiiviisti seurataan kansainvälistä yhteisöä ja muun muassa viime perjantain oli tämmöinen julkinen webinaari, minkä UNODC ja sitten toi ICMEC, eli tämmöinen kansainvälinen koulutuskeskus, joka kouluttaa just näitä lasten seksuaalisen hyväksikäytön torjuntaa, niin siellä kerrottiin tästä tilanteesta, että nämä maat, jotka tekee aktiivisesti peitetoimintaa verkossa, niin on havainneet siellä verkossa ihan merkittävää kasvua tämän sekä materiaalin lataamisessa, lasten seksuaalisen hyväksikäyttömateriaalin lataamisessa, että sitten myöskin tämmöisillä palstoilla, missä nämä lapsista seksuaalisesti kiinnostuneet henkilöt sitten keskustelee. Siellä on ihan tämmöisiä erityisiä palstoja tehty tähän korona-aikaan liittyen, missä sitten jaetaan kokemuksia ja opetetaan sitä, että miten niitä lapsia voisi tässä tilanteessa hyväksikäyttää.
Tuossahan viime viikolla hyvin samansuuntaista viestiä tuli Europolin raportista, että siellä on mainittu esimerkiksi Espanjassa neljänneksen kasvuneissa latausmäärissä ja muita, että kyllä niin kuin selvästi on nähty tämän kriisin aikana kasvua. Eli puhutaan siitä materiaalista, esimerkiksi videoista ja kuvista, joissa lapsia käytetään seksuaalisesti hyväksi. Joo, juuri näin tästä materiaalista. Ja tässä on ehkä hyvä huomioida, että samaisessa webinaarissa muun muassa nostettiin esille, että suurin osa tästä uudesta tuotetusta materiaalista, mitä viranomaiset verkossa havaitsee, niin on lasten itsensä kuvaamaa. Eli tällaista niin kuin videokameran tai sen kännykkäkameran itse kuvattua materiaalia ja nostettiin tämmöinen luku, että 70% siitä uudesta materiaalista, mitä poliisi havaitsee verkossa, niin on tätä itse tuotettua. On se sitten ohjattua sieltä toisesta päästä tai sitten jotenkin muulla tavalla itse kuvattua. Mutta. Miten lapset houkutellaan tuottamaan tämmöistä materiaalia itsestään? No ihan tietysti riippuen siitä, että minkä ikäisistä lapsista puhutaan. Että jos on esimerkiksi tämmöisiä ihan pieniä lapsia, niin heillähän se saattaa olla ihan semmoista hassuttelua, että sitten siellä se saattaa se rikollinen toisessa päässä neuvoa ja ohjata ja leikin varjolla kertoo, että tee näin. Ja eihän ihan pieni lapsi välttämättä edes osaa laittaa sitä kameraa päälle itse tai ymmärrä, että se laite kuvaa. Eli ohjeistetaan ja opetetaan ja hassutellaan ja näytä pyllyä kameralle tyylisesti tai jotain muuta tällaista. Tai sitten jos ollaan isompien lasten kanssa tekemisissä, niin sitten saatetaan kiristää jollain tavalla. Esiinnytään esimerkiksi nuorille pojille oikein semmoisena hemaisevana nuorena neitinä ja sitten saadaan lähettämään kuvia ja sitten niillä ensimmäisillä kuvilla lähdetään kiristämään. Tai sitten esimerkiksi nuorille tytöille niin esiinnytään ihanana poikaystäväehdokkaana, jolle sitten lähetellään niitä kuvia ja sitten taas niillä päästään kiristämään. Tässä tulee just se, että verkossa kuka tahansa voi olla kuka tahansa, että sä voit esittää mitä tahansa ja sitä kautta niin kuin kohdennettuna hakea sitten sitä, mitä oot hakemassa, eli kuvia tai materiaalia tai videoa tai mitä tahansa muuta, niin hyvin osin tässä osataan suhtautua siihen ympäristöön, eli mietitään se kohderyhmä, mihin halutaan tätä ja siihen keinot ja sitten esitetään sopivaa henkilöä tai muuten mietitään se keino just ton leikin kautta tai jonkun muun kautta, että kyllä näitä niin kuin keinoja on. Ja pitää muistaa se, että esimerkiksi pelimaailma, sehän on ihan tosi helppo paikka sit tutustua toisiin pelaajiin ja varsinkin poikien ollessa kyseessä, niin pojat ei välttämättä siellä sosiaalisessa mediassa niin paljon jaa itsestään tai keskustele edes, mutta sitten taas he pelaa tosi moni. Ja mikäpä se helpompaa sitten, kun ujuttautua samaan joukkueeseen pelaamaan tai lähteä sitä kautta sitten siellä chatissa vähän keskustelemaan. Yksi seksuaalisen hyväksikäytön keino netissä on juurikin se, että pyydetään tuottaa materiaalia ja saadaan sitten sitä omaan käyttöön. Mutta mitä muita hyväksikäytön tapoja siellä netissä nimenomaan on? No toi materiaalin tuotto tietysti on iso, mutta ihan samalla lailla tätä houkuttelua ja seksuaalista keskustelua. Ihan tuommoinen tavallinen keskustelu ensi alkuun, että yritetään saada juttelemaan yhdessä kivoista asioista ja sitten ujutetaan se keskustelu vähitellen seksuaalisiin asioihin, riippuen taas tietysti siitä, että minkä ikäisen lapsen kanssa keskustellaan ja mikä on se oma mielenkiinnon kohde siellä toisessa päässä. Saadaan keskustelemaan tosi seksuaalisista asioista tai sitten on myös tällaisia epäiltyjä, jotka jotenkin innostuu siitä, että se lapsi säikähtää. Tai jotenkin järkyttyy siitä materiaalista, mitä tuotetaan sitten joko kuvana tai sitten keskusteluna. Eli se voi toimia niinkin päin, että tämä rikollinen lähettääkin lapselle kuvia esimerkiksi itsestään. Juuri näin. Lähetetään semmoista ja sitten kysytään, että no mitäs tykkäsit ja muuta. Tavallaan kaikki mahdollinen, mikä on sen lapsen kehitystasolle sopimatonta seksuaalista materiaalia, niin se täyttää jo lähtökohtaisesti rikoksen tunnusmerkistön. Eli poliisi on kiinnostunut kaikesta siitä semmoisesta, mitä siellä voidaan lähteä tekemään. Tuossa valitettavasti sen jälkeen, kun on ikään järkytetty, niin pahimmillaan sitten lähdetään rakentamaan siitä sitä luottamusta, että lohdutetaankin sitten sitä uhria, jolloin sitten luodaan se luottamussuhde sitä kautta ja jatketaan hyväksikäyttö.
Niin, no nythän meillä on se tilanne, että on aika tiukat kokoontumisrajoitukset päälle, eikä lapsia ja nuoria nyt päästetä hirveästi ulos kodeista. Niin ehkä tässä voi kuitenkin huokasta, että se seksuaalinen hyväksikäyttö ja sen uhka ei sentään niin kuin reaalimaailmassa toteudu. No olisi kiva, kun voisi sanoa niin, mutta valitettavasti ei. Niin kuin tuossa luvut kertoo, niin iso osa tästä lasten seksuaalisesta hyväksikäyttömateriaalista on just sitä oman kodin sisällä tuotettua materiaalia. Ja meillekin näkyy tosi paljon se, että tämmöisiä videoita kiertää tuolla verkossa ja me takavarikoidaan niitä epäilyltä, missä lapsi on itse oman kodin suojassa tehnyt niitä videoita. Saattaa olla jopa niin, että vanhemmat käy siinä huoneessa jossain välissä videota, jolloin lapsi joko laittaa sen kameran kiinni tai sitten itse menee vaikka seisomaan ruudun eteen. Ja sitten kun äiti tai isä poistuu huoneesta, niin sitten jatketaan sitä, vedetään housut takaisin alas tai mitä ikinä siinä nyt ollaankin sitten tekemässä. Eli kyllä se uhka on sillä lailla ihan todellinen siitä hyväksikäytöstä, vaikka se olisi tietyllä tavalla vain verkon välitteistä. Niin kuin se kysyntä materiaalille on kova tällä hetkellä, niin tarkoittaako se myös sit tarjonnan lisääntymistä, mikä sitten taas puolestaan tarkoittaisi aika hirveitä asioita lapsille? Kyllä se valitettavasti voi tarkoittaa sitäkin. Tässä yleensäkin, kun mietitään näitä lukuja ja ilmiöitä, niin hyvä muistaa, että nämä yleensä nämä ilmoitukset ja muut tulee hieman jälkijättöisesti, eli voimme periaatteessa pidemmällä tässä kriisissä tai ehkä jopa kriisin jälkeen vasta arvioida, että oliko tällä tämmöistä vaikutusta, mutta pahimmillaan juuri noin. Ja sitten täytyy nimenomaan muistaa se, että ylipäänsä seksuaalirikollisuus ja lapsiin kohdistuva seksuaalirikollisuus on tosi paljon piilorikollisuutta ja aika usein tulee ilmi vasta paljon myöhemmin, joskus jopa vuosia myöhemmin. Et niin ikävää kuin se onkin, niin on ihan mahdollista, että me nähdään tämän koronatilanteen vaikutukset vasta mahdollisesti vuosien päästä, 10 vuoden päästä. Nyt täytyy pitää mielessä sekin, että se normaali kanava, mitä pitkin poliisille tulee tosi paljon ilmoituksia lapsiin kohdistuvista seksuaalirikoksista, eli koulut, terveydenhuolto, sosiaalitoimi, niin kukaan heistä ei tällä hetkellä juurikaan tapaa fyysisesti lapsia. Eli lastensuojeluilmoituksethan on tosi dramaattisesti laskenut ja siitä ollaan hieman huolissaan. Ja siis samahan koskee nimenomaan just tätä. Lapset ei välttämättä helposti kerro näistä asioista, jos he on joutunut uhriksi ja nyt vielä vähemmän, kun heillä ei ole ehkä niitä ihan luonnollisia kanavia olemassa. On valitettavasti ne rajoituksien takia niin oikeastaan niin päin, että kanavat saattaa toki yleensä olla siellä ja opetuksia ja yhteyskouluukin on järjestetty eri lailla, mutta on ehkä keskitytty enemmän siihen, miten se opetus saadaan pyörimään ja muuten. Niin siinä sitten on hyvä muistaa, että tämä on myös usein se ainoa kanava, jota lapset ja nuoret on uskaltanut käyttää ilmoittaakseen näitä asioita. Ja sekin on nyt siirtynyt pahimmillaan kokonaisuudessaan sinne verkkoon, niin se tuo ihan uudenlaisia haasteita tähänkin alueeseen. Kyllä. Siirrytään nyt niihin keinoihin, että miten voidaan varmistaa se, että lapset ja nuoret pystyy turvallisesti liikkumaan verkossa. Ja vanhemmilla on tietenkin valtavan iso rooli siinä, että lapset pysyy turvassa. Mitä vanhempien pitäisi tehdä juuri nyt tässä hetkessä? No kyllä mä lähtisin siitä, että käytä se keskustelu lasten kanssa turvallisesti netin käytöstä, jos ei sitä vielä ole käyty. Eli mitä netissä saa tehdä ja mitä on hyvä tehdä ja ymmärtää ne rajat ja mitä odotetaan. Ja sitten sovitaan ihan yhdessä ne, että mitä tekee ja mitä on tässä taloudessa niin kuin ok tehdä netissä. Että käydään se rajakeskustelu ja myös tuodaan sitä ymmärrystä, että se lapsi tai nuori ymmärtää, että mitä voi pahimmillaan tapahtua. Mutta sitten tässä on myös se hyvin olennainen puoli, että luodaan sitä väylää, että jos tulee joku ihmeellinen asia tai pyydetään outoja asioita, että se nuori uskaltaisi lähestyä esimerkiksi omia vanhempia ja kertoa matalalla kynnyksellä, jolloin näitä asioita saadaan eteenpäin ja tietoisuuteen. Mä oon ihan täysin samoilla linjoilla, eli nimenomaan kaikkein tärkeintä on se semmoinen turvallinen keskusteluyhteys siellä kotona. Myös näistä verkkoon liittyvistä asioista ja kannattaa pitää mielessä, että jos se on itselle vähän oudompaa, niin ne lapset tosi mielellään ja nuoret opettaa sitten, mitä ne tekee ja olkaa kiinnostuneita vanhemmat siitä, mitä ne tekee netissä ja millä tavalla pelataan ja siinä samalla te voitte vähän tutustua siihen, että minkälainen se sovellus on ja missä siellä keskustellaan ja minkälaisia viestejä siellä voidaan lähettää ja
Ja sitten vielä painottaisin sitä, että vaikka tekisi mieli ensimmäisenä käyttää sitä, että mä otan tämän luurin sulta pois, niin se ei ole se ratkaisu, koska varsinkin tässä koronatilanteessa nyt niin se netti ja usein se oma älypuhelin on nyt ainoa väylä siihen sosiaalisuuteen nuorille ja lapsille. Ja se voi aiheuttaa sen, että jos sillä kovasti uhkaillaan, niin lapset ja nuoret ei uskalla tulla kertomaan yhtään mitään, koska ne pelkää, että heiltä viedään se pois. Eli jotain muita keinoja sitten kuin se semmoinen niin kuin kaiken estäminen. No entä sitten lapsi tai nuori itse? Mitä asioita on hyvä pitää mielessä, kun verkossa liikkuu? Mä sanoisin, että ihan kaikkein tärkeimpänä, mitä me voitaisiin lapsille ja nuorille opettaa, on se tietynlainen semmoinen maltti, miettiminen. Että hetken miettii ennen kuin toimii. On se oikeastaan mitä tahansa siellä verkossa, ettei klikkaa käyttösääntöjä ja muita tämmöisiä vaan nopeasti ohi kirjautuessaan. Ei hyväksy nopeasti kaikkia mahdollisia tyyppejä kaveriksi. Ei hyväksy äkkiä, että joo, ok, videoyhteys, ok. Vaan semmoista ihan niin kuin rauhallista pohdintaa, että mitähän tässä nyt oikeasti kysytään ja mitähän tämä tarkoittaa ja sitten vasta toimia ja tarpeen mukaan käydä vaikka se keskustelu siinä välissä sitten oman vanhemman kanssa, että tämä nyt on tämmöinen kysymys tai tämmöinen tyyppi, että mitä mun kannattaisi tehdä. No juurikin noin ja toi mitä Marja sanoi tuossa, että just kysyy, jos ei tiedä, niin sen kulttuurin jalkauttaminen lapselle on todella hyvä, että jos siellä tulee vastaan jotain ihmeellistä tai omituista, niin uskaltaisi tai haluaisi jopa mennä kysymään siltä vanhemmalta, että nyt en ymmärrä tai mikä tämä on, niin se olisi todella hyvä. Ja se kyllä mun mielestä noi pelisäännöt, mitä tuossa keskusteltiin, niin on ihan hyvä oppitunti jo internetissä elämässä eteenpäinkin, että noilla samoilla ohjeilla välttää myös suuren osan nettihuijauksissa aikuisena, että siitä se lähtee perusteista. Eikö se ole kuitenkin näin, että vaikka siinä tuntee ehkä olonsa tyhmäksi tai jollain tavalla, että olisi tämä pitänyt tietää, niin nämä tekijät on myös aivan äärimmäisen taitavia. Niinhän he on ja kyllä kannattaa muistaa, että tapahtuu ihan valtavasti ja just nimenomaan se, että jos itseltä on kuva lähtenyt leviämään ja se vähän hävettää, niin kannattaa pitää mielessä se tosiaan, että siellä saattaa olla toisia uhreja, jotka jos itse nyt kertoo ja saattaa nämä asiat viranomaisten selvitettäväksi, niin voi pelastaa siinä samalla aika monta muuta. Joskus on niin, että oma vanhempi ei valitettavasti ole lapselle se turvallinen aikuinen ja nyt kun koulut toimii etäopetuksella, eli sitä lähikontaktia esimerkiksi opettajaan, kuraattoriin tai muuhun tuttuun aikuiseen ei ole, niin mistä lapsi voi itse saada tällä hetkellä apua, jos on joutunut seksuaalisen hyväksikäytön uhriksi joko verkossa tai sitten esimerkiksi omassa kodissa? Monet kunnat ja järjestöt on onneksi avannut nyt jo erinäköisiä tämmöisiä chat-linjoja tai auttavia puhelimia. MLL-sivuilla esimerkiksi nuorten netistä löytyy hyviä neuvoja ja apua. Ja monilla saattaa olla oma koulunkin kuraattorit ottanut yhteyttä ja puhelimitse tai jotain muuta tämmöistä tarjottu tähän tilanteeseen. Tietysti aina voi muistaa myös sen, että jos ei mitään muuta keksi, niin ainahan voi ilmoittaa myös poliisille. Et esimerkiksi poliisin nettivinkin kautta tulevat kaikki lasten seksuaaliseen hyväksikäyttöön tai millään lailla siihen liittyvät viestit tulee mun ryhmälle meille keskusrikospoliisin internettiedusteluun, missä me torjutaan tätä ilmiötä, niin selvitettäväksi. Ja jos sinne jättää omat yhteystiedot, niin me otetaan yhteyttä ja selvitetään yhdessä sitä sitten. Ei tarvitse miettiä, että onko tässä kyseessä rikos, vaan sen ilmoituksen voi tehdä ja jättää poliisille sen pohtimisen. Samalla lailla sitten pelastakaa lapsilla. Heillä on tämmöinen nettivihjetoiminto, mihin voi ilmoittaa nimettömästikin, sit jos näkee, että oma kuva tai jonkun muun kuva, mikä tahansa kuva, joka on alaikäisestä, kiertää verkossa seksuaalissävytteinen, niin sinne voi ilmoittaa asiasta ja pelastakaa lapsetkin sitten välittää meidän tiimille niitä juttuja, mitkä vaikuttaa siltä, että ne kuuluu poliisin toimialaan tai että siinä voitaisiin epäillä jotain rikosta. Eli tärkeintä ehkä se, että ottaa vaan yhteyttä johonkin turvalliseen tahoon. Sitten kun puhutaan henkilöistä, joilla on kiinnostusta ja seksuaalista kiinnostusta lapsia tai nuoria kohtaan, niin monella saattaa olla nyt se tilanne, että he kamppailevat niiden omien halujen kanssa siellä kotona, kun aikaa ja mahdollisuuksia on poikkeuksellisen paljon. Niin millaista apua heille on saatavilla nyt, että he niin kuin pystyisivät pitämään tämän tilanteen omalta osaltaan niin kuin hyvänä? Onneksi kun me Suomessa ollaan jo
tässä maailman tilanteessa, niin apua alkaa jo löytyä. Eli ihan ensimmäisenä sanoisin, että jos on minkäännäköistä pientäkään huolta siitä omasta kiinnostuksen kohteesta, niin kannattaa lähteä hakemaan apua. Ei tuudittautua siihen, että hävettää tai että minä vain katselen kuvia, vaan siihen, että lähtee etsimään apua. Eli Suomessa on tämmöinen Serie-verkostohanke käynnissä tällä hetkellä, ja nyt jos menee Serieen sivuille, niin heillä on esimerkiksi ihan tätä koronatilannetta varten avattu tällaisia auttavia puhelimia enemmän, ja päivystysaikaa on lisätty, ja heillä on ihan ympäri Suomen jo alkaa olla tällaisia auttavia tahoja, missä ammattilaiset on valmiina vastaamaan nimenomaan tähän aihepiiriin, eli ei tarvitse lähteä selittelemään hirveän pitkälti tai kohdata ensimmäisenä sitä tuomitsemista, vaan siellä todella autetaan, jos tämmöisen asian kanssa lähdetään eteenpäin. Lisäksi Suomessa löytyy tämmöinen nettiterapia, mielenterveystalo.fi-sivuilta löytyy ammattilaisten tekemä tämmöinen nettiterapia henkilöille, jotka on seksuaalisesti kiinnostuneita lapsista. Se löytyy sieltä suomeksi ja englanniksi, eli ihan voi verkossakin lähteä tavallaan hakemaan tätä ammattilaisten tarjoamaa apua tätä asiaa kohtaan. Tämän jakson yhteydessä on julkaistu lukuisia linkkejä näiden auttavien tahojen sivuille, eli sieltä löytyy sitten lisää tietoa, ohjeistusta ja sitten ne yhteystiedot, mihin voi olla yhteydessä, jos on hätä. Mutta me ollaan nyt kaiken kaikkiaan ihan uuden edessä, historiallisesti ihan poikkeuksellisessa tilanteessa. Mitä te ajattelette, että tulee tapahtumaan? No, tässä tilanteessa on ollut hieno nähdä se, että kuinka hyvin viranomaiset tekee yli maarajojen ja virastorajojen yhteistyötä, ja varsinkin tähän aiheeseen liittyen se on ollut aina ilahuttavaa nähdä, että yhteistyö on pelannut. Ja se, mitä tämä historiallinen tilanne on mun mielestä tuonut lisää, niin näyttää se, että yhteistyö vaan tiivistyy ja tulee hyviä yhteistyökumppaneita, jolloin tästä saatetaan saada jopa ihan kestäviä uusia menetelmiä taistella rikollisuutta vastaan. Niin kuin kansainvälisessä verkostossa sanotaan, että takes a network to defeat a network. Eli verkostolla lähdetään, viranomaisverkostolla taistelemaan tietysti näitä rikollisverkostoja vastaan. Ja se toiminta tosiaan tässä kyllä selkeästi tiivistyy ja puhalletaan yhteen hiileen. Ja sitten toisaalta mä ajattelen, että ehkä tämä tilanne voisi herätellä siellä kotona niitä lapsia ja nuoria ja sekä erityisesti niitä vanhempia käymään niitä digikeskusteluja ja huomaamaan tavallaan sen, että mitä kaikkea hyvää tämä verkossa toimiminen voi tuoda siihen elämään ja millä kaikilla tavoilla sitä voidaan ihan koulutuksessa ja opetuksessa ja sitten kaikessa muussa yhteydenpidossa käyttää. Koska kaikkein tärkein tapa, millä voidaan tätä lapsiin kohdistuvaa seksuaalirikollisuutta netissä torjua, on nimenomaan se ennaltaehkäiseminen, eli ehkäistään niitä tilanteita. Annetaan meidän lapsille ja nuorille ne sellaiset turvataidot, että he osaa ihan itsekin siellä verkossa toimia ja torjua nämä mahdolliset kiinnostuksen kohteet. Maria ja Mikko, kiitos kun tulitte kuulusteluhuoneeseen. Kiitos. Rikosylikomissaario Tuomas Elfgren on työskennellyt keskusrikospoliisissa vuodesta 1976. Talossa kaikki tuntevat hänet lempinimellä Tuffe. Tuffe on vaiherikkaalla urallaan selvittänyt suuronnettomuuksia ja ratkonut henkirikoksia sekä tutkinut niin järjestäytynyttä kansainvälistä kuin huumerikollisuuttakin. Yleensä Tuffe tutkii työssään menneitä tapahtumia, mutta vuonna 2017 tavoitteena oli estää rikoksista pahimman tapahtuminen. Toukokuussa 2017 Kabulissa, Afganistanin pääkaupungissa, voisi sanoa terroristiryhmä hyökkäsi tämmöisen järjestön majapaikkaan ja otti sieltä panttivangiksi suomalaisnaisen, joka oli sitten varsin pitkään heidän hallussaan. Ja sieltä sitten kaappaajien toimesta vaadittiin lunnaita hänen vapauttamiseksi ja jos ei, niin hänet sitten surmattaisiin. Tässä ei ollut vielä kaappausta lukuun ottamatta tapahtunut, voisiko sanoa sen vakavampaa. Eli suomalaisnainen oli hengissä ja meidän pääasiallinen tehtävä on tämän tyyppisessä asiassa kantaa huolta siitä, että hän tulee sieltä tai se ihminen tulee sieltä hengissä takaisin. Se vaati asennoitumista siihen, että nyt pitää antaa aikaa.
ja ettei tee hätiköityjä ratkaisuja, ei tee mitään sellaista, joka voi lisätä sitä riskiä. Ja se vaatii kyllä kokonaista uutta ajattelua ja nimenomaan kärsivällisyyttä ja uskoa myöskin siihen omaan tekemiseen ja sen koko organisaation tekemiseen, että yhteistoiminnalla tämä vielä niin kuin saadaan maaliin hyvällä tavalla. Mä omasta mielestäni en stressaa, en isoissa enkä pienissä asioissa, mutta toisaalta niin sen mä tiedän ja muistan hyvin, että sitten kun se saatiin se asia päätökseen onnellisesti ja tämä henkilö saatiin Suomeen, niin meni noin viikko, että mä en juuri tehnyt mitään muuta kuin nukkuun. Nämä on herkkiä tilanteita ja yksikin pieni sana tai yksikin pieni liike voi johtaa sitten ihan toisenlaiseenkin lopputulokseen. Onneksi tämä vastuu tästä kokonaisuudesta ei ole yhden virkamiehen harteilla, vaan se on kollegion harteilla, joka koostuu useista eri alan osaajista ja asiantuntijoista. Kuulusteluhuone. Rikostarkastaja Ari Lahtela, tervetuloa kuulusteluhuoneeseen ja katsomaan kristallipalloon. Kiitoksia ja jännittävää olla kuulusteluhuoneessa tällä puolella pöytää. Huumekauppa, jos joku, on rikollisuuden laji, joka perustuu äärimmäisen vahvasti kansainväliseen yhteistyöhön rikollisten kesken. Mitä ihmettä huumeiden maahantuonnille nyt tapahtuu, kun valtioiden rajat on lyöty ainakin matkustajaliikenteeltä kiinni? Katutilanne pääkaupunkiseudulla on niin sanotusti normaali poliisitoiminnan näkökulmasta ja poliisin havaintojen mukaan. Valtakunnallisia eroja on jonkin verran ja yleishavainto ja arvio on se, että tässä on pientä muutosta nähtävissä huumeiden saamisessa ja saatavuudessa. Ja sitten myös poliisi saa tietoa, muun muassa rikostiedustelutietoa siitä, että huumausaineiden katukauppahinnat ovat nousussa ja saatavuus on vaikeutumassa. Ja taas valtakunnan ja kansainvälisellä tasolla, kun katsotaan, niin kun meillä on nyt kaksi rajaa kiinni, eli valtakunnan raja ja Uudenmaan raja, niin totta kai se vaikuttaa salakuljetukseen. Ja sitä kautta, kun salakuljetus on vaikeutunut ja muuttunut, niin se näkyy myös katutilanteessa. Ja se tulee näkymään tuossa lyhyellä ja myös vähän pidemmällä aikavälillä. Millä tavalla se tulee nimenomaan konkreettisesti näkymään, että kun sen saatavuuden kanssa on ongelmia, toisaalta hinnat nousee aika korkealle? Niin, kun hinnat on korkealla, mutta että huumausaineiden käyttäjien varallisuus ei ole muuttunut miksikään, niin totta kai sitä rahaa pitää järjestellä. Ja se raha järjestyy tyypillisesti laittomin keinoin ja se siis heijastelee sitten muuhun rikollisuuteen. Tämä muu rikollisuus on taas tällä hetkellä uudessa tilanteessa, eli ihmiset liikkuvat vähemmän, eli varastettavia polkupyöriä, ryöstettäviä kännyköitä tai käännettäviä taskuja tai kiristettäviä henkilöitä on vähemmän tuolla liikenteessä ja se raha pitää järjestää muilla keinoin. Millä tavalla tämä analyysi nyt sitten muodostuu, että minkälaisia uusia rikosilmiöitä on luvassa, että se ei varmaan hihasta ravistelemalla synny, vaan että mistä sitä tietoa ja kokemuksia lähdetään hakemaan? Tietoa on paljon tarjolla ja keskusrikospoliisin yksi keskeinen tehtävä on tietysti yhdistää isoa kuvaa ja tätä omaa lähikuvaa. Huumebisnes lähietäisyydellä näyttää paikalliselta, mutta hyvin tyypillisesti ja tietyissä huumausaineissa se on aina kytköksissä globaaliin laittomaan bisnekseen. Tästä parhaana esimerkkeinä on ehdottomasti kokaiini ja heroiini, joita tuotetaan toista Etelä-Amerikassa suurimpia määriä ja toista tuolla Keski-Aasiassa, erityisesti Afganistanissa kriisialueilla. Mutta myös esimerkiksi amfetamiinia valmistellaan suuremmassa määrin tietyissä pisteissä, esimerkiksi täällä Euroopan alueella, ja sieltä sitä jaellaan eri puolille. Eli sitä lähtöpisteestä, jossa se aine tuotetaan joko kasvattamalla tai valmistamalla, kun se lähtee leviämään, niin se valmistus on tapahtunut jossain hyvin kaukana ja sen käyttäjä
on sitten tuossa hyvin lähellä. Ja tätä tietoa pitää vaihtaa ja verrata, koska tämä vaikuttavuus kaiken kaikkiaan huumerikostorjunnassa lähtee sieltä, että päästään sinne ytimeen, sinne valmistajiin, niihin isoihin globaaleihin toimijoihin. Ja sieltä kautta ja siihen puuttumalla pystytään vähentämään huumausaineiden saatavuutta. Niin kuin tuossa äsken tuli selväksi, niin huumausaineisiin liittyen ei juurikaan maissa ole omavaraisuutta, eli ne nimenomaan tulee jostain hyvin kaukaa ne huumeet, niin mitä luulet nyt sitten, että muuttuuko huumausaineiden valikoima jollain tavalla Suomessa tämän kriisin myötä? No tässä Suomessa on havaintoa siitä, että esimerkiksi muuntohuumeiden saatavuus on vähentynyt tällä hetkellä, että nämä on kilpistynyt ja supistunut näihin perinteisiin päähuumausaineisiin, mitä tässä on tarjolla. No sitten myös huumausaineiden saatavuuteen niin voidaan ennakoida sitä, että esimerkiksi huumausaineiden puhtaus tulee muuttumaan, eli tullaan vaikkapa amfetamiini, mitä Suomessa käytetään paljon, niin sitä tullaan jatkamaan entistä enemmän, ja se on aina myös terveydelle riski. Samoin kuin muutoinkin näissä valmistuksissa joudutaan käyttämään uusia menetelmiä ja uusia aineita, joka voi olla suurikin terveysriski. Niin, ja varmaan se tulee eteen myös, että jos huumeiden käyttäjä on tottunut käyttämään jotain tiettyä huumetta, niin joudutaankin siirtyä väliaikaisesti johonkin itselle vieraaseen huumeeseen tai mahdollisesti juuri niin kuin sanoit, niin huonolaatuiseen ja ehkä arvaamattomaankin kamaan. Niin mitä luulet, että missä määrin huumeita yritetään valmistaa itse? Suomessa on enenevässä määrin ollut erityisesti kannabiksen viljelyä ja siis valmistusta. Jossain määrin myös synteettisten huumausaineiden, erityisesti amfetamiinipitoisten aineiden valmistusta. Ja se on sellainen, varsinkin näistä jälkimmäinen on yksi riskitekijä, mikä ollaan tunnistettu tässä näin, koska niin sanotut keittiölaboratoriot, kitchen labs, on sekä sille paikan tai asunnon tai tilan haltijalle, mutta myös ympäristölle vaarallinen. Se on tulipalo, jopa räjähdysherkkä kohta, ja sen takia tämä on niin kuin ei toivottava tilanne, mutta se mahdollisuus tässä on olemassa. Nyt täytyy kuitenkin muistaa, että samalla kun huumausaineiden liikuttaminen ja siis salakuljettaminen on vaikeutunut, niin myös lähtöaineiden liikuttaminen on vaikeutunut. Siitä on nyt olemassa myös kansallista raporttia, että Kaukaasiasta, erityisesti Kiinasta, esimerkiksi prekursorit, lähtöaineet amfetamiinin valmistukseen kohti länttä ja Keski-Amerikkaa niin on vähentynyt ja vaikeutunut. Ja tässä taas palataan siihen kysymykseen, että nämä tyypilliset lähtöaineet, jos niiden saatavuus on heikompaa, niin jää nähtäväksi, että löydetäänkö ja keksitäänkö siihen joku korvaava, joka voi olla terveydelle vaarallista. No, kaupan tekeminen kadulla on myös verrattain haastava ainakin Euroopan mittakaavassa, mutta tietyssä määrin myös Suomessa nyt, kun kaduilla ei juurikaan liikuta, niin mikä netin tai dark webin rooli tulee tässä tilanteessa olemaan? Pimeissä verkoissa kauppa käy edelleenkin, mutta siihen liittyy tyypillisesti postin kautta huumausaineiden lähetykset, ja tällä hetkellä kontrollin määrä on hyvä, jopa kasvanut, ja on nähtävissä jonkun verran myös sitä, että siellä netin puolella tapahtuva kauppa on muuttumassa. Siihen liittyy myös siellä tyypillisesti käytettävissä oleva virtuaalivaluutta. Virtuaalivaluutta heilahtelee tällä hetkellä viranomaisten havaintojen mukaan merkittävästi. No, tähän liittyy sitten sellainen kysymys, että mikäli tämä netissä tapahtuva ja postitse välittävä huumausainemäärä vähenee, niin toisaalta se voi olla hyvä asia, mutta samalla se voi olla myös huono asia, koska sitten nämä hihaheittäjät, eli kasvotusten tapahtuvat kaman levitykset, niin voi olla, että se puoli kasvaa. Eli tässä on aina toisaalta tilanne valitettavasti ja jää nähtäväksi, että mihin tämä lopulta johtaa. Yksi asia, mikä on tässä merkille pantava, on tietysti se, että markkinatilanne on hiukan muuttunut. Eli huumausaineiden saatavuus on vähentynyt, mutta myös käyttäjäpuolella on siltä osin vähennemistä, että niin sanottu vapaa-ajan käyttö, huumepiletys on tällä hetkellä
vähentynyt tai sitä on todella, todella vähän. Ja siltä osin niin on hyvä tilanne, mutta että samalla jos sitä ainetta on tarjolla, niin se addiktiivinen ja addiktiivisen käyttäjäkunta, niin totta kai käyttää sitä käytettävissä olevaa huumausainemäärää sitten hyödykseen. Katsoin poliisin ja Tullin tilastoja viime vuodelta ja se kehityssuunta huumerikoksissa on viimeisen 5 vuoden ajan ollut jatkuvasti nouseva myös Suomessa. Et esimerkiksi 2014 viranomaisten tietoon tuli 22 000 epäiltyä huumausainerikosta, viime vuonna 32 000 rikosta. Myös törkeiden huumerikosten määrä nousi 400, eli 1200 epäilystä 1600 rikosepäilyyn. Mistä tämä kertoo? Tämä kertoo tässä lajissa vajan parikymmentä vuotta mukana ollena siitä, että huumausaineiden määrä on merkittävästi kasvanut ja huumausaineiden käyttäjien määrä on merkittävästi kasvanut. Käytännön esimerkkejä. Toimin tuossa 2000-luvun alussa Lahdessa huumepoliisin päällikkönä ja meillä oli vuositasolla 350 huumausainerikosta tutkinnassa, joista 15 per vuosi oli törkeitä huumausainerikoksia. Tämä tilasto ja tämä numero on ylituplaantunut nyt 2000-luvun alusta. Katukuva on muuttunut ihan toiseksi, mistä jos 2000-luvun alussa oli lähes mahdotonta nähdä Lahden kaupungin keskustassa huumausaineiden käyttäjiä tai välittäjiä helposti. Toki ammattilaiset niitä saattoi havaita, mutta oli vaikeata, niin nyt jokainen, lapset ja nuoret näkevät ja tunnistavat, kuinka siellä huumeita käytetään. He haistavat kannabista, he näkevät piikitystä, he näkevät, kuinka kamaa siirrellään. Ja tämä olosuhde on muuttunut täysin toiseksi. Ja tämä kertoo siitä, että myös asenteet huumeisiin ovat muuttuneet. Sä oot, Ari, toiminut yleisjohtajana viime vuonna aika isossa operaatiossa, eli operaatio Veljeksissä, jossa rikollisjärjestö United Brotherhoodilta takavarikoitiin merkittävä määrä huumeita. Esimerkiksi Lahden tutkintahaarassa saatiin takavarikkoon 150 000 ekstaasitablettia. Eli vaikka huumeita liikkuu paljon, niin poliisi saa niitä myös takavarikkoon merkittävissä määrin. Nyt sitten ihan tässä tämän vuoden alussa pysäytettiin 100 kilon amfetamiinilasti, jonka oli tarkoitus tulla Alankomaista Suomeen. Niin mistä siinä jutussa oli kyse? 100 kilon amfetamiinilasti ensiksikin, niin voi todeta, että tuollaisia määriä ei nyt muistinvaraisesti ole ennen takavarikoituja pysäytelty. Sellaisia määriä on mahdollisesti jopa todennäköisesti liikkunutkin, mutta vertailun vuoksi taas palataan taaksepäin, mutta jos 90-luvun puolen välissä, kun tein Espoossa katuhuumejuttuja ja olin huumausaine torjunnan etulinjassa, niin muutamien kymmenien grammojen takavarikot olivat erittäin suuria. 5 kiloa takavarikkoon amfetamiinia oli erittäin merkittävä takavarikko. Ja nyt tuntuu siltä, että 10 kiloa tulee ja menee. Tämä 100-kiloinen amfetamiinilasti, niin toi kyllä mieleen sen, että paljonko tätä todellisuudessa nyt sitten tätä ainetta tähän maahan tällä hetkellä tuleekaan. Yleisarvio on se, että viranomaiset pystyvät takavarikoimaan kaiken kaikkiaan tästä huumekokonaisuudestaan noin 10%. Jos näin on, ja se on pitkään vallalla ollut käsitys, niin yli 10-kertaisia määriä tulee siis näitä aineita. Tämä amfetamiinilasti, mikä oli tulossa, toisaalta kertoo myös onneksi siitä, että viranomaisilla on toimintakykyä ja halua. Me saimme Hollannista meidän pitkäaikaiselta yhteistyökumppanilta tiedon jo vuosi sitten, että jotain nyt on meneillään ja he ovat paljastamassa merkittävää Pohjoismaihin kohdistuvaa huumausaineiden salakuljetusorganisaatiota. Ja tammi-helmikuun vaihteessa he kutsuvat meidät sinne ja me menimme paikan päälle ja silloin kävi ilmi sitten tarkentavat tiedot ja kävi ilmi, että helvetin enkelit ovat tässä
sekä Hollannin päässä että Suomen päässä keskeisessä roolissa. Ja kiitos hyvästä yhteistyöstä Hollannin kanssa, niin tämä kyseinen amfetamiinilasti on saatu viranomaisten haltuun. Hollannissa on suuri joukko ihmisiä tällä hetkellä tutkintavankeina, Suomessa myös muutamia. No, on aivan selvää, että juurikin tätä paljastavaa toimintaa tarvitaan jo pelkästään sen huumerikollisuuden torjuntaan ja järjestäytyneen rikollisuuden rakenteiden hajottamiseen, mutta kansainvälisesti puhutaan myös toisenlaisesta uhasta tähän liittyen. Mitä on narkoterrorismi? Tämä huumausaineiden rikollisuus ja terrorismi yhdistyvät isossa kuvassa lopulta ja valitettavasti niin, että terroristiset järjestöt voivat yhtenä rahoituskeinonaan käyttää huumausaineiden rikollisuutta. Siis karrikoidusti niin, että salakuljettamalla huumeita saadaan rahaa, rahalla ostetaan aseita ja räjähteitä ja aseilla ja räjähteillä voidaan tehdä terroristisia iskuja. Itselleni tämä valkeni isona kuvana viime vuoden lopulla, kun olin opiskelemassa Quanticossa FBI-akatemiassa ja siellä kansainvälisessä työryhmässä opiskelimme siis terrorismia ja siellä narkoterrorismi tuli esille. Kerroin, että meillä on Suomessa huolestuttavia muutamia havaintoja ollut siitä, että mahdolliset terrorismiin liittyvät riskihenkilöt ja huumausaineiden rikollisuudet ovat löytäneet toisiansa ja tätä kehitystä seurataan. No, onneksi Suomessa tämä ei ole toistaiseksi ainakaan päätynyt vaarallisemmalle asteelle, mutta globaalisti ymmärsin ja opin sen, että tämä on jo historiasta hyvin tuttua lähtien Pohjois-Irlannin Irasta. Euroopassa on kulmauksia, missä terroristiset toimijat ovat käyttäneet huumausaineiden rikollisuutta hyödykseen. Balkanilla Kosovan vapausarmeija tai Rapakon toisella puolella Etelä-Amerikassa, Farksissit, Kolumbiassa. Mutta tämän päivän todellisuutta on esimerkiksi Afganistan, jossa tuotetaan siis merkittävin osa maailman heroiinista. Ja siellä Hakkan verkosto on sekä rikollisverkosto että terroristinen verkosto. Mutta nämä siis kättelevät isossa kuvassa toisiansa valitettavasti. Pienessä kuvassa tai tässä meidän lähietäisyydellä tilanne on kuitenkin se, että meidän suurempi ja haitallisempi ja vakavampi ja vakavin uhka on huumausaineet, jos ajatellaan ihmisten turvallisuutta ja terveyttä. Ja siitä faktoja on tietysti se, että Euroopan unionin alueella 2019 vuonna kuoli 9500 henkilöä huumausaineisiin, Jenkeissä 76 000. Ja EU-alueella kuoli 2018 terrorismiin 13 henkilöä. Eli mittakaavat ovat ihan toiset. Tässä ei niin kuin kahta riskitekijää saa laittaa toisensa vasten, mutta se mitä haluan tässä tuoda esille ja painottaa on se, että mikä on meille todennäköisintä ja haitallisinta ja vakavinta ja mihin meillä pitää kiinnittää huomiota tässä arjessa, niin itse näen sen, että tämä huumausainetilanne ja siihen liittyvät toimenpiteet on keskiössä. Ja siihen liittyvä muun muassa huumausaineiden käyttökulttuuri ja sen vähentäminen. Mitkä on ne keinot, joilla me pystytään edelleen torjumaan huumausaineen rikollisuutta ja vielä ehkä entisestäänkin kehittämään torjuntatyötä? Tämä vaihe, missä poliisi on tekemisissä, niin on valitettavasti ja näiden pitkäaikaisten rikollisten esimerkkinä näkökulmana, niin ollaan myöhässä. Tällaiset ensikertalaiset tai ensimmäistä kertaa kiinni jääneet nuoret, niin heidän toimintaan voidaan ehkä vielä vaikuttaa, mutta kyllä kaikki lähtee sieltä asennepuolelta ja tämä kaikki lähtee tietysti sieltä kodeista, päiväkodeista, kouluista ja huumausaineisiin liittyvän terveysvaaran ja sitä kautta käyttökulttuurin pohdinnasta. Halutaanko me huumausaineita tähän kaikkeen muuhun päihdevalikoimaan mukaan ja missä määrin? Kiitos Ari, kun tulit kuulusteluhuoneeseen. Kiitoksia. Oli kiva olla kuulusteltavana. Tämä on keskusrikospoliisin kuulusteluhuone.
Löydät kaikki jaksot Spotifysta ja Apple Podcasteista sekä osoitteesta poliisi.fi/keskusrikospoliisi. Podcastin on tuottanut Jaksomedia.